Moi. Nyt puhutaan vähän kodista. Tässä on mun koti. Tässä on mun koti. Yksi kappale, yksi koti. Pidätkö sä mun kodista? Tykkäätkö mun kodista? Mitä ajattelet? Tykkäätkö sä mun kodista? Tässä on yksi nainen. Tämä nainen sisustaa hänen kotia. Hän laittaa uuden sohvan ja verhot ja matot. Hän sisustaa kotia. Ja varmaan hän myös rakastaa hänen kotia. Hän sisustaa kotia ja rakastaa kotia. Ehkä toi poika myös rakastaa, mutta ei ehkä sisusta. Tervetuloa mun kotiin. Tule tänne. Tervetuloa mun kotiin. Tervetuloa. Milloin vain mun kotiin. Kun sulla on sana tervetuloa, sä aina sanot mihin. Tervetuloa mökille, tervetuloa kotiin, tervetuloa kylään. Mihin? Tää mummo on kotona. Missä mummo on kotona? Ja myös tämä nainen ja lapset, hän on aina kotona. Hän hoitaa lapsia kotona. Missä tämä nainen on? Hän on kotona lasten kanssa. He kaikki on aina kotona. Olla missä? Mutta tässä on perhe. He pakkaa tavaroita ja ihan pian, voi olla huomenna, he muuttaa pois heidän vanhasta kodista. Muuttaa pois. Pois mistä? Muuttaa pois vanhasta kodista. Vanha koti jää historiaan. Pois vanhasta kodista. Nyt he pakkaavat tavaroita. Tässä on ehkä vähän vaikea asia. Tämä ensimmäinen kuva on ihan hyvä. Tässä kodissa ei ole vielä sohvaa, tuolia, pöytää, ei ole huonekaluja, ei ole huonekaluja. Tämä on tyhjä huone. Se on ok. Mutta nämä kaksi, tyttö ja poika, he haaveilevat uudesta kodista. He ovat ehkä vähän rakastuneita ja he haaveilevat kodista yhdessä. Aikaisemmin he asuivat isän ja äidin kanssa heidän lapsuuden kodissa. Kun he ovat lapsia, he asuvat lapsuuden kodissa. Ja ensimmäinen kerta elämässä, kun he muuttavat pois kotoa. Täällä oli, he muuttavat pois vanhasta kodista. Voi olla monta kertaa he muuttivat jo, mutta nämä kaksi nuorta ihmistä muuttavat kotoa ensimmäisen kerran. Se on ensimmäinen kerta. Vain
ensimmäisen kerran he muuttavat pois kotoa. Täällä on, onko tämä setä tai mies, hän asuu tässä hirsitalossa ja hän harrastaa soittoa ja illalla hän tulee treeneistä kotiin. Tulee kotiin. Mihin hän tulee? Hän tulee kotiin treeneistä. Mä menen kotiin. Voi olla tulee tai menee kotiin. Tässä hän tulee tähän taloon illalla kotiin. Tässä on kaksi kerrostaloa. Täällä on asunto, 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 asunto. Tai koti, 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 koti. Tosi paljon koteja. Täällä kerrostalossa on paljon koteja. Se on monikko. Ei yksi, vaan paljon. Paljon koteja. Kun mä katson lehdestä uusia koteja ja sitten mä valitsen yhden uuden kodin, yksi kappale, tuolla voi olla hyvä asunto. Mä menen ja katson asuntoa ja sitten mä voin sanoa sinulle, että mä ostin uuden kodin. Yksi kappale. Mä ostin uuden kodin. En ehkä haluaisi tällaista huonetta, mutta ehkä talossa on joku, joka tykkää. Ostin yhden uuden kodin. Eli nyt me vähän katsoimme erilaisia lauseita. Koti-sana voi olla vähän eri paikassa tai eri muodossa, kun lause vaihtuu. Mikä toi on? No se on koti. Yksi koti. Konkreettinen yksi koti. Se on mun koti. Mitä sä rakastat? No, mä rakastan. Mitä? Mä rakastan mun kotia. Takana. Takana. Minkä takana sun auto on? No, mun auto on mun kodin takana. Mun printeri on mun selän takana. Tai toi lamppu on nyt mun takana. Auto on kodin takana. Missä mummo on? Missä mummo on? Täällä oli mummo. Mummo on kotona. Mistä sä tuut? Mistä sä tuut? Mä tapaan sinut Prismassa. Me tapaamme. Mä kysyn sulta, että no mistä sä tuut? Mistä sä tuut? Mä tuun kotoa. No mihin sä meet? Mihin sä meet pois? Mihin sä meet? Mä meen kotiin. Ja sitten mä voin vielä kysyä, että mitä tuolla lehdessä on. Lehdessä on aika paljon koteja. Monta kymmentä.